Nyt olisi plääni katkaista tämän kojilta. Mä oon kato ollut jo halki ja se on haljennut lisää. Ja... Elikkä siinähän on vähän se haastetta. Tuolta ylhäältä, tuolta kohtaa. Ensin poikki ja vetämällä katkaisen sen, että se tippus tähän. Ei saa kattoa. Ja tuokin jos lahoaa, niin se on taas sitten itätuulella kattoon menneen. Ja kyllähän siltä tuokin. No niin, aloitetaan pahommin. Kiinnityskohan alapuolella on metri. Eli tällä me katsotte mihin latkasin. Tuosta ja tulee. No se on siinä ja siinä, että tuon vala pöntölle. Se pitäis kaatokololla tuohon väle. Kato. Tiedä näkyy tuolla. Miltä se näytti siellä? Latva tuli alas ensin. Ei riittänyt vetoa, mutta kohta riittää. No niin, sekin on siinä. Katsotaan paljonko tuo ottanut itsensä tuo koi. Kyllä näytti siltä, että lahovikkaa on. No ei siinä vielä ole, tervehän tämä, mutta on täällä sisusta joka. Ei se 10 vuotta olisi kestänyt. Hänen koijoa pistetty. Siinä se on. Siellä on muutama oksa, mikä on tuolla alla vielä, että niitä ollaan tehty. Tästä nyt näkki. Tämä oli, kato täältä halki 2 metrin. Täällä on aivan pökkylä. Ruskea tänne, niin kuin katsotte näistä puista. Niin... Sehän olisi jossain vaiheessa. Jouti polttopoiksi. On niitä tässä vielä, kato. Ja hellapuita. Näyttää pihaa sen näköiseltä, että joo, pitää sulkea tämä piha. Että... Tänne kukkaan ajaa. Se on tästä pinnasta, kato. Siinä mennään jonkun aikaa, kun se kuivu. Vai. Siinä muuten se laatta, mikä tuli Norjasta. Eli se on joku tuuman paksuna laatta. No katsottavasti. Kyllä meillä sen varmaan saa. Altan kiveä. Toi moottoripyörässä. Olisiko ollut joku jutaus. En muista mikä jutaus. Ei kelvannut. Tarjosin kaverille. Siihen voipi joku kyykkypyörä tai millä on pienempi tuo tassu sivuseisonta tuki, niin laittaa. Tässähän on vaikka kuinka paljon tässä pihalla näitä. Siinäkin on. Tämä on Ylitornion juustola lattiasta.
Tuosta en muista, tuokin taitaa olla jostain Norjasta. Täällä pitää olla vitun kestävää, jos se löytyy, niin on pyöreä rosteri. Moni on ottanut maasta sen ja tuonut tuohon, että mikä on, mutta se on tarkoituksella tässä jossa. Tuossahan on minun pyörähuoltopaikka. Niin, tätä on ennakoitu tätä koijunkaan. Täällä on kato uusia versoja tulemassa. Tästä saapii ainakin varmaan 5 eri paikkaa, ellei useampakin paikkaa, niin totistuta, että uusia koivunalkoja. Kunhan tästä voi kaikkia kojuja kaataa. Pakko olla muutama koju. Tämän kameran takana on Koijulan isäntä. Tämän tilan nimi on Koiju. Koivula. Joo, saunan pistin tulille. Täällä käsin on sanonta. Isäntä on vihaisena, jos lauantaisin tulee saunan piipusta mustaa savua. Ettehän te first oras sitä, että ne... Sehän tarkoittaa sitä, että isäntä on kännissä vain pistänyt saunaa lämpöhneen ja märillä puilla. Sitä se on täällä käsin tarkoittanut. No niin.